Mä halusin tulla kertomaan sulle Jumalasta, mun Jumalasta, joka on hyvä, uskollinen ja armollinen. Ja mä rukoilen tähän aluksi, että kiitos Pyhä Henki, että sä johdatat mun suuta, käytä mun suuta, ja mä rukoilen, että jokainen, joka katsoo tämän, niin voi saada ilmestystä siitä äärettömän suuresta rakkaudesta, mitä Jumala kokee sua kohtaan. Ja että sä voit saada niin kuin kokemuksen ja ilmestyksen siitä rakkaudesta, millä rakkaudella Jumala rakastaa sua henkilökohtaisesti. Ja Jumala on tosiaan luonut meidät jokaisen yksilöksi. Sinä olet ainutlaatuinen ja ei ole maailmassa toista, joka olisi niin kuin sinä. Katsotaan seuraavaksi, mitä Raamattu sanoo Jumalasta. Minkälainen Jumala on? Minkälainen tämä Jumala on, joka on luonut meidät omaksi kuvakseen? Mitä siellä sanotaan ja puhutaan Jumalan armosta ja Jumalan uskollisuudesta? 5. Mooseksen kirja 7 ja 9. Ja tiedä siis, että Herra sinun Jumalasi on Jumala, uskollinen Jumala, joka pitää liiton ja on laupias tuhansiin polviin asti niille, jotka häntä rakastavat ja pitävät hänen käskynsä. Ja 2. aikakirja 6 ja 14. Herra Israelin Jumala, ei ole sinun vertaistasi Jumalaa, ei taivaassa eikä maan päällä, sinun, joka pidät liiton ja säilytät laupeuden palvelijoitasi kohtaan, jotka vaeltavat sinun edessäsi kaikesta sydämestäsi. Kaikesta sydämestänsä. Psalmi 86 ja 15. Mutta sinä, Herra, olet laupias ja armahtavainen Jumala, pitkämielinen, suuri armossa ja totuudessa ja uskollisuudessa. Ja psalmi 89 ja 2. Herran armoa minä ylistän iankaikkisesti, julistan sinun uskollisuuttasi sukupolvesta sukupolvelle. Psalmi 100 ja jae 5. Sillä Herra on hyvä, hänen armonsa pysyy iankaikkisesti ja hänen uskollisuutensa polvesta polveen. Ja sitten vielä aivan ihana Jesaja 54 ja 10. Vaikka vuoret järkkyisivät ja kukkulat horjuisivat, minun armoni ei väisty sinusta, eikä minun rauhanliittoni horju, sanoo Herra, sinun armahtajasi. Eikö ihanaa? Tämmöinen Jumala meillä on, joka on äärettömän hyvä, äärettömän armahtavainen, täysin uskollinen. Hän ei hylkää, hän ei jätä sua. Ja kaikista suurimman rakkauden Jumala osoitti meitä kohtaan lähettämällä ainokaisen poikansa Jeesuksen tänne maan päälle, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Jeesus tuli maan päälle ottamaan pois meidän synnin ja synnin taakan, olemaan se sijaiskärsijä meidän puolesta, jotta meillä voi olla elämä, yltäkylläinen elämä ja iankaikkinen elämä. Ja mä oon saanut kokea Jumalan hyvyyttä niin paljon mun elämässä. Ja sen takia mä halusin tulla tänne kiittämään Jumalaa hänen hyvyydestään. Mä oon muun muassa parantunut kroonisesta sairaudesta. Ja mä todistan siitä aina, kun mä menen kaduille kertomaan Jeesuksesta. Ja tiedätkö, sun on mahdollista saada tämä sama Jeesus sinulle. Jumala ei tehnyt meistä robottia, vaan hän antoi meille jokaiselle oman vapaan tahdon. Ja hän haluaa, että hänen hyvyytensä ja rakkautensa vetää meitä puoleen vapaaehtoisesti. Jumala ei pakota. Jumala ei pakota. Sä saat itse valita, mutta mä haluan rukoilla kaikkien puolesta, että Herra siunaa kaikkia ihmisiä pitkällä elämällä ja hyvällä terveydellä. Ja mä rukoilen, Jeesus, että tee itsesi todelliseksi heille ja tee nopea työ heidän sydämessään. Ja kiitos Pyhä Henki, että sä kosketat juuri nyt ihmisiä. Sä kosketat ja mä rukoilen Pyhä Henki todella, että sä teet itsesi todelliseksi
näille ihmisille, jotka kuuntelee tätä ja on mun äänen kuulevilla. Ja niin kuin Raamattu sanoi, että me ollaan kaikki syntiä tehty ja oltu Jumalan kirkkautta vailla ja että synnin palkka on kuolema, mutta Jumalan armolahja on iankaikkinen elämä Jeesuksessa, Kristuksessa. Meidän Herrassamme Raamattu sanoo, että joka ikinen, joka huutaa avuksi Herran nimeä, pelastuu. Ja sinä olet jokainen niin kuin minä. Me kaikki ollaan. Niin mä rukoilen nyt, että jos sä et ole vielä vastaanottanut Jeesusta Herrana ja pelastajana, haluan antaa sulle mahdollisuuden vastaanottaa sen lahjan, mikä Jumalalla on sinulle. Koska me ei tiedetä aikoja. Nyt on pelastuksen päivä. Nyt on se hetki, jolloin Jumala kutsuu sua. Joka ikinen henkäys on armoa Jumalalta. Ja niin kauan kuin me ollaan maan päällä, meillä on mahdollisuus tehdä se valinta. Ottaa vastaan Jeesus Kristus. Saada anteeksi meidän synnit. Syntyä uudesti hengestä. Aloittaa uusi elämä. Ja se on sun valinta. Ja se valinnan paikka on nyt. Ja mä rukoilen, että sä teet hyvän valinnan ja otat vastaan Jeesuksen. Ja jos sä haluat vastaanottaa Jeesuksen, niin sanot tää sun sydämestä ja ääneen mun perässä. Rakas Herra Jeesus, tule sydämeeni. Anna anteeksi kaikki syntini. Kiitos Jeesus, että kuolit minun puolesta. Uskon, että nousit ylös kuolleista ja tulet takaisin minua varten. Täytä minut pyhällä hengellä ja anna halu oppia tuntemaan Jumalaa enemmän. Taivas on kotini, minä kuulun Jeesukselle ja Jeesus kuuluu minulle. Olen pelastunut, olen uudesti syntynyt, olen saanut anteeksi ja matkalla taivaaseen, koska Jeesus asuu minun sydämessä. Ja kun sä rukoilit tämän rukouksen ääneen, sillä sydämen uskolla ja suun tunnustuksella me pelastutaan, niin mä julistan, että sun synnit on anteeksi annettu. Ja ihan yhtä kaukana kuin itä on lännestä, niin Jumala on siirtänyt synnin taakan pois sinusta. Sä oot täysin puhdas. Hän katsoo sinua Jeesuksen Kristuksen silmin. Sä oot nyt pesty Jeesuksen Kristuksen puhtaalla verellä. Niin älä ikinä käänny poispäin Jumalasta, vaan muista aina kääntyä Jumalan puoleen, juosta hänen puoleensa, sillä hän rakastaa sinua niin paljon ja hänellä on sinulle hyvä elämä. Ja mä haluan siunata kaikkia, jotka tämän katsoi. Ja tosiaan, jos rukoilit tämän rukouksen, niin ota muhun yhteyttä ja mä rukoilen, että sä löydät hyvän seurakuntayhteyden, jossa ihmiset on elävässä uskossa, palavia rakastuneita Jeesukseen. Ja mennään voitossa, ilossa, rauhassa, kaikessa siinä, minkä Jeesus Kristus jo lunasti meille. Eli me ollaan enemmän kuin voittajia hänessä, koska hän antoi meille voiton. Hän on jo voittanut kuoleman, sairauden, synnin. Ja me voidaan ottaa se hänen auktoriteettinsa ja vaeltaa siinä voitossa, siinä riemusaatossa, minkä Jeesus Kristus meille antoi. Ole siunattu, ihanaa päivää.